olen Max Wahlström ja mä puhun nyt suhteestani suomen kieleen ja suhteestani albanian kieleen. Ja se kielimuoto, jota mä käytän, on jotakin Helsingin yleispuhekielen ja Helsingin paikallismurteen välillä, mutta aika kuitenkin lähellä kirjakieltä. Suomen kieli on mun äidinkieli ja erityisesti täällä Balkanilla niin jollain lailla tulee ajateltua sellaista asiaa, että tämmöinen asia, että tietää mikä oma äidinkieli on, ei ole itse asiassa mikään itsestäänselvyys, että mulle niin kuin suomen kieli on siis äitini puhuma kieli, mikä tietysti tarkoittaa on niin kuin, vaikka se on tämän termin taustalla, niin sehän ei ole niin kuin se ainoa määritelmä sillä. Mutta täällä kielten nimet vaihtelee ja on paljon kieliä, jotka puhujan syntyessä niitä on kutsuttu jollain nimellä ja sitten ne on jossain vaiheessa tarvittu kutsumaan toisella nimellä ja voi olla, että saman perheen eri jäsenetkin saattaa kutsua sitä kieltä eri nimillä. Ja tässä mielessä niin vaikea ehkä ajatella, että mä olisin onnekas, että mun kielellä on yksi nimi ja ollut koko ajan, eikä tarvinnut miettiä tällaisia asioita. Mä en usko välttämättä näin. Toisaalta taas tämmöinen, jos sitä omaa kielellistä identiteettiä ei pysty millään lailla kytkemään mihinkään, niin se voi ehkä sitten myös olla tragedia, en tiedä. Mutta identiteetin rakennusvälineenä niin mulle suomen kieli on aika itsestäänselvä palikka ja sitä ei koskaan tarvinnut kyseenalaistaa. Ja vasta sitten myöhemmin ja oman työni kautta sitten on tullut tietoiseksi myös siitä, että suomen kielikään ei ole mikään niin kuin itsestäänselvyys eikä ongelmaton eikä mitenkään helppo käsitteen. No joo, voisin sanoa pari sanaa suhteestani albanian kieleen. Mä oon tiennyt varmaan 10 vuotta, että mä oon jossain vaiheessa opiskella albaniaa, mutta siihen tarjoutui vasta oikea mahdollisuus tänä keväänä ja sitten nytten täällä kielikurssin kautta. Ja albanian kielen se, että miksi sitä on täytynyt opiskella tai miksi mä oon ajatellut, että sitä täytyy opiskella, niin se syy on varmastikin se, että muita balkanin kieliä tutkiessa niin on ihan selvää, että balkanin kieli ei voi tutkia tyhjössä, vaan niitä täytyy tutkia siinä kontekstissa, missä niitä on käytetty. Ja erityisesti kun balkanin kielissä on niin paljon jälkiä siitä, että niitä on puhuttu nimenomaan toisten kielten kanssa samaan aikaan, ei päällekkäin, mutta samanaikaisesti samat ihmiset on siis olleet monikielisiä, niin tämän takia se on täysin selvää. No sitten mitä mä ajattelen albanian kielestä, niin albanian kieli on siis ihan selkeästi indo-eurooppalainen kieli ja sen näkee tosi monesta asiasta, rakenteesta ja sellaisesta ja siinä on sellainen indo-eurooppalainen tuntu, mutta sitten taas toisaalta niin toisaalta siinä on paljon sitten sellaista yhteistä balkanilaista tavaraa, joka tekee siitä myös tunnistettavasti jotenkin balkanilaisen myös mun korvissani. Mut sitten albanian kielessä on myös sellaisia erikoisuuksia ja sellaisia omituisuuksia, jotka tekee siitä vielä sen lisäksi, että se on eurooppalainen, indo-eurooppalainen ja balkanilainen kieli, niin siinä on viettäviä piirteitä, jotka tekee siitä vielä ihan superkiinnostavan myös ihan kielenä niin kuin, ja tämmöisten niin kuin, typologisten piirteiden mielessä esimerkiksi, mitä kaikkia kieliopillisia kategorioita albaniassa. No, sitten mä lupasin puhua vähän ruotsia. Ja ruotsihan ei mun äidinkieli, mutta usein vieraita kieliä opiskellessa oppii jonkun standardin ja mun ruotsihan ei noudata tietenkään ruotsalaista tai riikin ruotsalaista, niin kuin suomeksi sanotaan, tai siis Suomessa sanotaan sekä ruotsiksi että suomeksi, niin sehän ei noudata sellaista standardia, vaan se pohjautuu Helsingin puhekieleen. Men
alltså nu ska jag tala på svenska. Och det som alltså om jag tänker om finlandssvenska som det kallas så har jag börjat tänka på det sättet att min Helsingfors är en stad där alltså frågan om det att vilka är de finska språk, alltså de språk som talas i Finland, så kan man ju ha en lista med olika språk. Men för mig så är Helsingfors alltid varit en stad med flera språk. Och den här listan av de här språk så motsvarar det inte på den lista som man ofta börjar ofta tänker om de språk som talas i Finland. För mig så helsingforska språk är finska, svenska, estonska, ryska och till och med somaliska. Så för mig alltså under hela tiden som jag växte upp så har alla de här språk varit närvarande och de är bekanta språk. Så alltså det känns att de här språk hör till Helsingfors och till och med de är mera bekanta. Alltså det känns som om de skulle vara mera helsingforska än typ savolax-dialekt eller någonting sånt. Och där skulle jag säga att mitt förhållande med svenska är ganska speciellt på det sättet att det är ju någonting som går i släkten, men jag hör till första generationen som inte talar svenska som modersmål, som det hörs. Och jag har lärt mig svenska först senare i livet, efter jag blev myndig genom att tala med vänner. Men även när jag inte kunde något svenska, även då så minns jag hur svenska låtade. Och detsamma hände med de språk som jag nämnde tidigare, nämligen ryska och estonska och sen kanske somalska. Att på något sätt är de mina språk, även om jag inte kunde dem. Numera kan jag ryska, men fortfarande inte somaliska eller estonska, men de hör till min Helsingfors.